Syyskauden viimeisessä piinapenkissä toivottu pelaaja Pekka Saravo, ootko valmis fanien kysymyksiin? No niin, valmis kuin niihin voi olla. Okei, lähdetään sitten liikkeelle. Miten aikoinasi kiinnostuit jääkiekosta? No aika se oli sellainen luonnollinen valinta varmaan, että silloin oli tapana kuitenkin pihakentillä aina kaikki vapaa-aika pikkulasten pelailla. Ja siitä kavereiden kanssa sitten kiinnostuttiin tietysti niin kuin lajista ja se oli semmoista yhdessäoloa ja hauskanpitoa silloin. Ja siitä sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Ja miten tarina jatkuu, että Tappara? No sitä täytyisi varmaan vanhemmilta kysyä, mutta se on jotenkin ollut aina niin kuin ihan selvä juttu sitten, että en tiedä mistä porukat on sen keksinyt, että on vienyt mieluummin Tapparan reeneihin kuin Ilvekseen, koska heillä ei ole kuitenkaan sellaista tamperelaistaustaa ollut siinä vaiheessa, mutta sanotaan, että hyvä näin. Säkin oot pitkällä urallasi nähnyt paljon kovia pelaajia, mutta yksi kysymys oli, että tuleeko mieleen yhtä yli muiden pelaajaa tai joku pelaaja, joka on eritoten mieleen omasta joukkueesta? No yksi yli muiden, niin semmoista ei tietysti osaa tässä sanoa, mutta ihan hirveä määrä on ollut kyllä niin kuin semmoisia erityyppisiä pelaajia ja mielettömän hyviä jätkiä. Että tietysti tästä niin kuin ihan lähihistoriasta niin joku Sassa ja tämmöisiä näin. Ja sitten tietysti joku Janne, suuri kunnia, että saanut pelata tuossa monta vuotta samassa joukkueessa. On niitä niin kuin, niitä on niin paljon, että mä en viitti luetella yhtään enempää, koska sit se on vähän epäreilua, että joku jää sanomatta tässä näin, kun ei niitä muista kuitenkaan. Ärsyttävin vastustaja, yksittäinen pelaaja ja joukkue. No joukkueet on... Ässät on paha Porissa ja Lukko paha Raumalla ja en mä nyt osaa sitten loppujen lopuksi sanoa, se riippuu sitten aina hyvin paljon pelistä, mutta ne on ainakin semmoisia, jotka on niinku jostain syystä jäänyt vähän niinku vaikeimmiksi vastustajiksi mieleen. Mutta ja pahin vastustaja. Sanotaan, että huonona päivänä kaikki on niin hankalia, että en mä lähde sitäkään sanoa sen tarkemmin. Lempi Disney-elokuva? Disney-elokuva? Mitä niitä on? Disney-elokuva. En minä muista. Joku yksin kotona ei ne ole Disney-elokuvia. Ei tule mitään. Aivan tyhjä pää. Kuka teidän kopissa on musiikkimajuri ja mitkä biisit on tällä hetkellä tehosoitossa? No nyt on aika lailla tuossa toi kyllä Elorinteen Allu soittelee tuota musiikkia tällä hetkellä. Ja kyllä toi täytyy nostaa siitä toi Manchesteri Tampere Kakkonen, kun se biisin oikein nimi nyt sitten oli. Et se on nyt soinut sitten onneksi, koska se soi aina voittopelien jälkeen. Sitten siirrytään vähän joulusampiin kysymyksiin, kun joulu on jo ihan oven takana. Niin mitä Peksi on toivonut joulupukilta lahjaksi? No en ole vielä toivonut mitään. Mä toivon sitä, että selvitään tässä joulusta tuolla paketilla läpi. Että ei ole kerinyt oikein vielä kauheasti siihen panosta. Miten tuut viettämään joulusi ja uuden vuoden? Täällä kotosalla suutana vuotena, ei kun se oli uuden vuoden jälkeen, lähdetään sitten sinne risteilemään, mutta tässä näin, perheen parissa. Monen kilon joulukinkku painetaan Saravon perheessä pöytä ja mitä muuta kuuluu jouluateriaan? Me ollaan sen verran onnellisessa tilanteessa, että tässä on niinku isovanhempia lähellä, tai siis omia vanhempia lähellä. Ja sitten päästään semmoisiin pöytiin tuossa syömään, niin siellä on ollut aina niin hyvät tarjoulut, että ei kannata muuttaa sitä kaavaa. Ja sitten loppuun vielä, nyt kun syyskaus on paketoitu, niin jouluterveiset niin faneille kuin katsojille. No suuret kiitokset tähän mennessä tehdystä kannustuksesta ja työstä. Ja paljon on matkaa vielä jäljellä, mutta nyt täytyy nauttia pikkuhetki tässä näin ja irrottautua sillä jääkiekosta. Se on hyvä tehdä myös siellä fanipuolella, että jaksaa sitten kannustaa kevättä kohti. Kiitos Peksi ja hyvät joulut. Kiitos samoin.